Markus Kaurto, urheilullinen, kentällä aika aggressiivisen oloinen, mutta silti rauhallinen. Oot sä sellainen? No joo, aika lailla, että kyllähän mä kentän ulkopuolella melko rauhallinen on ja kentällä yritän aina päästä siihen semmoitteeseen aggressiiviseen ja välillä vastustajalle veemäiseen olotilaan. Oot sä kasvanut siihen vai onko se sellainen kuin sä olet aina ollut, koska sulla kuitenkin tuota kokemusta jo alkaa näistä kekkereistä olla? No, kyllä se mulle aika luontaista on ollut, että nuorempana ehkä oli ongelma, että se meinaa mennä vähän ylikin se semmoinen, että haetaan vähän liikaa aggressiivisuutta ja se saattaa purkautua vähän väärillä tavoilla, mutta tässä ehkä kun ikää tullut ja kokemusta, niin yrittää ehkä saada vaan niitä syttyjä ja päästä sitä kautta siihen omaan parhaaseen suoritukseensa. No sitä mä sillä aggressiivisuudella tarkoitan, ettei kukaan ymmärrä väärin nimenomaan. Hei, ennen kuin lähdetään pilkkoon tuota sun uraa tavallaan liigaseurojen kautta ja sitten puhutaan maajoukkuesta, niin muutama sana siitä, miten susta tuli lentopalloilija. Käsittääkseni sä aloitit aika vanhalla iällä pelaamisen, mutta hyppäsit korkeutta. Joo, siis mullahan oli paljon erilaisia urheilulajeja taustalla, että joukkuelajeja ja aina tykännyt ja ollut niin joukkuelaji urheilija kuitenkin, että jalkapallo, jääkiekko tuolla Valkeakoskella oli isossa osassa koko nuoruusien mukana siinä ja yleisurheilu siellä sitten oli semmoittena, että mitähän mä olisin ollut 9-vuotias, kun mä niin kuin yleisurheilu tuli silleen varsinaisesti mukaan siihen ja sieltä niin kuin hyppylajit varsinaisesti oli ne omat ja omalle niin kuin sille tai omille näille ominaisuuksille omimmat ja sieltä on ehkä tullut mukaan sitä semmoista itsensä justiinsa syykkaamista, että kun yksittäiseen maksimaaliseen suoritukseen pyritään, niin siinä tarvii olla niin kuin kroppa ja yläpää molemmat niin kuin aika, sanotaan, että herkillä siinä kohtaa, että saa maksimaalista suoritusta irti. Ja sitten siellä, olikohan 16-17 ikäisenä, niin tuli semmoinen, kävin iskuveikkojen Valkeakoskella katsomassa liigapeliä ja kävin katsoa jonkun liigamatsin ja sitten tuli semmoinen olo vaan yhtäkkiä, että tätä lajia on pakko päästä niinku kokeilemaan, että se näyttää hauskalta ja voisi olla itselle sopiva laji. Sanoit hyvin noista ominaisuuksista, korkeushyppy, kun me seurataan sitä, että sä hyppäsit 2.05 mun mielestä parhaimmillaan, eikö totta? Joo. Katsotaan sitä keskittymistä siihen suoritukseen, niin sehän on semmoinen maaninen hetki, jossa sä oot vaan itses kanssa ja tavallaan sun täytyy joka kerta tehdä vähän niin kuin mahdotonta. Niin, no onhan se semmoinen, sanotaanko putkinäkö, että siinä nähdään vaan ainoastaan se reitti siihen rimalle ja sitten pitää olla se lataus niin kuin tuntee, parhaimmillaan sen tuntee kropassa ja melkein niin kuin joka solussa ja sitten pääkopassakin, että nyt täytyy niin kuin räväyttää. Että. Mulla on ollut ilo seurata sun maajoukkueuraa välillä kovinkin läheltä. Sä olet tosissas kaikessa, mitä sä teet. Ottaako sua joskus, nyt en puhu välttämättä vaan maajoukkueesta, mutta ottaako sua joskus päähän se, että sun ympärillä ei suhtauduta asiaan ihan samalla 101% vakavuudella? No kyllä, siis kyllä joskus, niin kun, jos se naisti, niin kyllähän se ottaa päähän, mutta kyllä sitten välillä mä oon vähän semmoinen tyyppi kuitenkin, että en mä hirveästi lähde muiden tekemisiin puuttuu, vaan että yrittänyt yleensä olla semmoinen, että omat hommat ja oman homman tekee niin hyvin kuin vaan pystyy ja taitaa, niin sitten yleensä se mun oma keskittyminen on mennyt siihen. Kure, tää lempinimi ensinnäkin. Joo, se on. Siis mullahan on toi lempinimi, olisiko se yläasteelta tullut tai jostain. Okay. Mitenhän se ihan ensin se taisi olla Kaure ja sitten joku sen tuolla jossain piireissä. Siitä on tippunut kirjaimia vähän pois mutta se taitaa tulla ihan tuolta kotipuolen kavereilta kuitenkin. Siellä muodostunut ennen näitä niin kuin lentopalloympyröitä varsinaisesti. Hyvä, mulla on ollut täysin väärä käsitys tästä, joten varmaan aika monella muullakin, kun mä olen sitä varmaan jankannut lähetyksessäkin, mutta nyt tiedetään, mistä se tulee. Hei, sä menit Loimuun ensimmäiset liigapelit, muutama liigapeli tuossa kaudella 11-12. Käydään nämä seurat lyhyesti läpi, niin mitä sä olet niistä saanut, niistä vuosista seurassa? Mitä sä opit Loimussa? No varmaan ekaa kertaa sen, että kuitenkin niin kuin liigaan silleen niin kuin
urheilusta ja ammatilliseen ympäristöön ja tuommoinen ekaa kertaa ja kyllä siellä niin kuin, sieltä ehkä se just ensi kosketus siihen liigapelaamiseen ja siihen se on ehkä se isoin anti, että se oli lyhyempi piipahdus, mä lähdin sinne paikkaamaan loukkaantumista ja taisi sinne itsekin loukkaantua sitten aika kärki metreillä, kun sinne meni, mutta se ehkä se isoin anti oli siinä, että pääsi siihen niin kuin liigapelaamiseen niin kuin mukaan. Sitten 2 vuotta Riennossa ja siellä jälkimmäisellä kaudella tuommoiset suhtkot muhevat torjuntamäärät ja pääsit niin sanotusti kuusikkomieheksi. Mitä Joensuun 2 vuodesta sulle päällimmäinen oppi oli? No sieltä taas sitten sai silloin, niin kuin, mä olin aika lyhyen aikaa pelannut lentopalloa silloin, että silloin se vastuu kasvoi nopeasti. Ja sitten ehkä siinä, noin on niitä vuosia, että itse on ehkä sitä semmoista niin kuin aikuistumista, niin kuin, että se on alkanut tapahtua ehkä siellä, että enemmän omillaansa ja just tämä, niin kuin, että se vastuu kaikilla osa-alueilla, että niin pelillisesti ja urheilullisesti kuin, niin kuin sitten taas tuolla oman elämänkin muilla osa-alueilla, niin ehkä on alkanut kasvaa sitten siinä kohtaa. Niin kuin, että hyviä oppivuosia, sanotaan näin. Sitten 2 vuotta Rovaniemellä lakka päässä. Joo, siellä vaikka aika rikkinäisellä rosterilla silleen, että aika suppeella materiaalilla ja nuoria kavereita paljon ja siellä ne on ehkä ne vuodet, missä itselle niin kuin tuli se semmoinen jonkinnäköinen aha-elämys, että alkoi vähän hahmottaa sitä, että mitä se vaatii, että pystyy itse mittaan itsestään sitä parastaan ulos, että siellä ehkä tuli lisättyä niin kuin omaehtoisestikin paljon harjoittelua ja tämmötteitä, että siellä tuli niin kuin isoimpia semmoista kasvuhetkiä ehkä siellä Rovaniemellä ollessa. Ja sen on sitten silloin maajoukkueeseen, palataan siihen, jos ehditään. Sitten Etta-vuosi. Niin, Etta. Se kävin pyörähtämään sen vuoden ja siinä oli se oli niin kuin steppi, semmoinen välisteppi tunnen, että ylöspäin siitä ja sieltä kyllä se Kuoksan koulu niin antoi ihan tuohon pelaamispuoleen niin kuin ihan hyvää työkalupakkia. Että siinä ehkä Oulun antia. No sitten menestymään seuraavaksi voidaan sanoa Valepaan 3 vuotta 2 mestaruutta ja ei se kolmaskaan nyt varmaan kauhean kaukana olisi viime kauden lopuksi ollut. Joo, kyllähän se Valepasta kun tuli sitten mahdollisuus lähteä Valepaa ja siellä tiesi taas tasan tarkkaan, kun sinne meni, että sitten on mahdollisuus niin kuin saavuttaa mitaleita ja saavuttaa niin kuin jotain muutakin kuin pelkästään Suomen saralla, että sitten siellä euromahdollisuuksia ja kaikkea tällaista, eli siitä taas niin kuin steppiä eteenpäin ja siellä tietenkin hienojen pelikavereiden kanssa pääsi pelaamaan useamman vuoden. Siitä sitten tänne Akaseen täksi kaudeksi, me skipataan se, siitä voidaan tehdä sitten uusi jakso, mitä tämä kausi on ollut. Mutta noihin maajoukkueisiin, sä olit Bakussa silloin European Gamesissa, joka oli tällainen niin B-maajoukkue, sä pääsit silloin pukea suomipaitaa, niin kuin miesten suomipaitaa aikaan kerran. Sitten sulla on parit EM-kisat, yhdet MM-kisat, mennään ajassa eteenpäin. Meillä on koti-EM-kisat tulossa syksyllä, mitä Kure ajattelee koti-EM-kisoista? No nyt täytyy kyllä sanoa, että tällä kaudella tarvii kyllä katsoa eikä tuo oma loukkaantumisen jälkeen taas tämä oma kondis kuntoon ja että onhan tässä tämmöistä aikoja, mitkä on vähän koetellut, että vähän katsoa, että mitä elämässä sitten seuraavaksi tulee tapahtuun, että sanotaan, että hetki kerrallaan nyt mennään rauhaksiin tässä, että ei ajatuksissa pysty hyppään niin kuin hirveän pitkää aikaa eteenpäin, että vähän muuttujia tuntuu olevan matkassa koko ajan, että maltillisesti mennään eteenpäin. Mutta jotain kuitenkin, koska tuosta voisi vetää johtopäätöksen, että sä et halua puhua EM-kisoista. Koti-EM-kisat on kuitenkin tosi iso juttu, niitä sattuu urheilijoille. Lentiksäkin kerran elämässä mahdollisuus ja monille ei sitäkään. Sä kuitenkin, niin kun, se on jossain tuolla takaraivossa. On joo, kyllä mä kauteen lähtiessä laitoin tavoitteeksi, että siellä olisin mukana, mutta sanotaan, että tämä tilanne, mikä tässä ylipäätään, että tuntuu vähän urheilijan arki aika epävakaalta ja sitten jälleen niin kuin
loukkaantuminen tuohon, niin kyllä ne pistää miettimään myös elämää vähän muilta kanteilta. Että. Mä ajattelin, että sä oot paljon lyhytsanaisempi, niin mulla olisi ollut tässä kaikki Suomen keskitorjat, jotka mä taas käytyn läpi, mutta ei käydä nyt heitä läpi. Miten sä näet tuon Suomen keskitorjatilanteen noin kokonaisuutena? Mulla on tässä listattu Siirillä, Sinkkonen, Porkka, Karjarinta, Savonsalmi, Kaulto. Joo, siis ylipäätään kyllä musta tuntuu, että sinne on niin kuin kilpailu alkanut tulee niin kuin nuorempia poikia tulee kolkutteleen kantapäille. Isoja poikia. No joo. En mä tiedä, onko mä hirveästi ikinä sitä mittatikkoa tuijottanut, mutta joo, on siellä tulossa uusia kavereita ja kilpailu kovenee, sanotaanko näin. Ja niin kuin sanoit, lopetellaan siihen. Sä sanoit, että loukkaantuminen on häirinyt tätä kautta. Kuinka kivaa lentis just tänään on? No kyllä mä yritän koko ajan päästä siihen moodiin taas, että pystyisi nauttimaan siitä hetkestä ja pääsee vähän semmoitteista niin kuin just tämmöitteistä, että pystyisi jättämään tämmöitä asioita vähän taka-alalle ja keskittyy aina siihen tulevaan ja tai ehkä enemmän niin kuin tähän hetkeen, eikä nimenomaan, että ajatukset pomppisi ees taas. Että on se välillä vähän haastavaa, mutta nyt mennään näille ja yritetään nauttia tästä.